No niin, No niin, ole hyvä, kiitos hyvä Aleksi. Pekka. Yes. Kuuluuko ääni sinne takariviin asti? Kyllä kuuluu. Hyvä, hyvä. Otetaanpa tuosta klikkeri vielä käteen. Tämä onkin hauskaa, kun nämä virtuaaliset kädet ohjaaminen, että laittaa vielä klikkeri tuohon väliin. Ja tehdään vielä testi tässä, toimiiko, hyvin toimii. Hei, terve kaikille. Tosi mukava olla täällä paikan päällä. Olen tosissaan Komu Aleksi Hingningiltä ja vastaan Hingningiltä tästä EMEA-alueesta, Eurooppa, Aasia, Lähi-Itä, Intia, ja vastaan myynnistä ja kumppanuuksista. Ja ennen Hingningille siirryin, niin olin Itä-Suomen yliopistolla OKL ja Norssilla 5 vuotta, ja siellä tuli tosi paljon tutkittu ja kehitetty oppimisteknologian opetuskäyttöä, kuinka se saadaan arkeen, kuinka se saadaan integroitua siihen tekemiseen ja OPSin mukaiseen toimintaan. Ja tosi paljon tehtiin myös erilaisia hankkeita ja tutkimusta, VR, AR, XR. Ja nyt on ollut 2 vuotta Hingningillä, ja se, mitä haluan tässä kertoa, niin haluan jatkaa vähän Pekan ja Poken tarinaa ja antaa teille tämmöisen katsauksen, että kun meillä on paljon maailmalla käyttäjiä, niin miten tällä hetkellä mainstream-puolella, eli tämmöisiä yleisimpiä 360-kuvia ja 360-videoita, mitä joko katsellaan puhelimella, tietokoneella tai sitten virtuaalitodellisuudessa, niin miten eri yritykset, kouluorganisaatiot hyödyntää tällä hetkellä tätä teknologiaa. Ja en ole varma, katsotaanhan. Ollessaan Helsingin yliopistossa, niin hän halusi, että olisipa hienoa, jos kun sinulla on kuva, ja sitten kuvassa kertoo asioista siten, että jos klikkaat niitä asioita, niin kaikki se asiasisältö, mikä liittyy siihen, niin tulisi näkyviin. Ja vähän samalla periaatteella kuin hyperlinkit toimivat, oli teksti ja sinne oli upotettu nettisivu siihen tekstin sisään, niin miten me saataisiin kuviin toiminnallisuuksia, että voitaisiin vaan ottaa kuva jostain ja kertoa sitten kuvassa olevista asioista. Mulla oli myös Vygotskin kova fani, ja Vygotskilla on monia hienoja erilaisia teorioita, ja yksi oli tämä, mikä käsittelee ympäristöissä tapahtuvaa oppimista, ja varsinkin kun ollaan vuorovaikutuksessa ympäristössä olevien asioiden kanssa, että mitä siellä opitaan, miten opitaan. Ja nyt tässä Hingning on ollut 10 vuotta olemassa, niin me ollaan huomattu, että se sama sisältö, ja Ulla tähän on niin kuin perehtynyt vielä minua enemmän, mutta tavallaan on se ympäristö fyysinen tai virtuaalinen, niin me voidaan molemmissa oppia erilaisia asioita ja taitoja, vaikkakin virtuaalisessa ympäristössä oltaisiin vuorovaikutuksessa sen virtuaalisen maailman eikä sen fyysisen maailman kanssa. Ja Hingningin perusidea alusta asti on ollut se, että sulla on kuva, video, 360-kuva tai 360-video, ja sen jälkeen sinä pystyt lisäämään sinne sisältöä, on se tekstiä, ääntä, kuvaa, videoita. Ja pointtina on ollut se, että miten tästä saadaan mahdollisimman helppoa, että se sisällön tuottaminen olisi todella helppoa, sisällön jakaminen olisi todella helppoa. Ja mitä tässä tänään käyn, kun meillä on noin 6 miljoonaa käyttäjää 190 maassa, isoista yrityksistä pieniin yrityksiin, yliopistoista pieniin kouluihin ja yksittäisiin opettajiin, että miten Hingningi hyödynnetään. Ja tänään minä keskityn siihen, että miten 360 mediaa, 360 kuvia ja 360 videoita, miten oikeasti tällä hetkellä käyttäjät hyödyntää näitä teknologioita. Ja jos vielä ajatellaan globaalista näkökulmasta, kun me keskustellaan meidän käyttäjien ja asiakkaiden kanssa, niin heillä kaikilla on tietynlaisia
haasteita monesti, mitä he haluavat ratkaista. Voi olla erilaisia oppimiseen liittyviä haasteita, se voi olla kielimuuri tai asioiden vaikea ymmärtäminen. Toisena asiana on, varsinkin mikä nyt on tullut tässä korona-aikana, että meillä on rajattu pääsy noihin fyysisiin ympäristöihin. Ja miten me voidaan näitä fyysisiä ympäristöjä virtualisoida, että niissä opittavia asioita päästäisiin oppimaan mistä tahansa tai siellä tehtäviä asioita tai tiloihin tutustumaan paikasta ja ajasta riippumattomasti. Kolmantena on, että tosi paljon on puutetta opettajista, kouluttajista. Unescon viimeisimmässä raportissa mehän tarvitaan monta kymmentä miljoonaa opettajaa tässä 10 vuoden sisään, jotta pystyttäisiin tarjoamaan opetusta perus- ja toiselle asteelle kaikkialla maailmassa. Ja sitten viimeisenä vielä monilla on haasteena logistiikka. Logistiset kustannukset on monia eri toimitiloja, eri maissa vaikkapa toimistoja, että miten me pystyttäisiin virtualisoimaan näitä, vähentämään ehkä sitä turhaa matkustamista, säästää rahaa, tehdä asioista sujuvampaa. Ja viime vuonna me saatiin Unescolta tämmöinen ICT Education-palkinto, ja se on osittain just tähän, että tavallaan mitä me edupuolella tehdään ja miten me mahdollistetaan vaikka oppimisen skaalattavuus, johon palataan vielä tuossa loppupuolella. Mut me kasasin 3 eri otsakkeeseen ja teemaan tällaisia erilaisia meidän käyttäjien tekemiä esimerkkejä. Ja ensimmäinen teema on, että kuinka me saadaan virtuaalisessa ympäristössä oppia sitoutuneiksi ja miten me voidaan heille mahdollistaa, että he voisivat kokea itse sen ympäristön, vaikka he eivät olisi siinä fyysisessä paikassa koskaan käynyt. Ja ylivoimaisesti yksi suosituimmista meidän käyttökohteista on se, että tehdään virtuaalisia kierroksia. Ja nyt tosissaan mulla on pelkkiä kuvankaappauksia, koska kuulin, että videoiden kanssa voi olla haasteita, niin normaalistihan siellä joko puhelimella, tabletilla, tietokoneella pyörittelisit noita 360 kuvia tai videoita tai laittaisit VR-lasit päähän, niin kuin täällä osalla on tällä hetkellä. Ja sen jälkeen pääsit katselemaan sinne ympärille, kokemaan sen tavallaan siitä kohdasta, missä se kamera on. Meidän teknologia ei vielä tue mitään volumetrista sisältöä, koska se ei ole vielä yleistä, että pääsisit liikkumaan siellä maailmassa tai tämmöisiä tietokonesimulaatioita, mutta 360 kuvat ja 360 videot on tosi suosittuja. Mutta leikitään, että näitä pystyisi nyt pyörittelemään. Mutta erilaiset virtuaaliset kierrokset ympäri maailmaa, tässä tutustutaan Taimaaseen ja siellä oppilaat voi tehdä kierroksia. Tai sitten ihan vaan virtualisoidaan fyysisiä tiloja. Esimerkiksi tässä on työntekijöille ohjeistus, että mihin asiat kuuluu tuolla kylmäkössä. Ne pääsee sitä 360 kuvaa pyörittelemään siellä, katselemaan täsmälleen samanlaisessa tilassa kuin se on sitten siellä fyysisessä tilassa. Oppia ne asiat virtuaalisesti, mennä samaan fyysiseen kylmäkköön. Ne tietää, että okei, porkkanat kuuluu tähän hyllylle. Sitten tosi paljon ja varsinkin nytten kasvava kysyntä on, että miten Thinglinkin avulla, kun me voidaan nyt näihin kuviin, videoihin ja 360 mediaa upottaa tosi helpolla sisältöä, niin olisi tosi kiva tehdä verkkokursseja ja tosi moni meidän käyttäjistä tekeekin verkkokursseja. Tuossa kuvassa näkyy, me OEP:n kanssa testattiin tällaista vähän uudenlaista lähestymistapaa, että tuossa vasemmalla on Thinglink-sisältöä ja oikealla on sitten chattipotti, minkä kanssa voi keskustella. Ja me käännettiin OEP:n kanssa heidän perinteinen yrittäjyyskasvatuksen kurssin yksi osa-alue virtuaaliseksi ja kehiteltiin siihen erilaiset polut, eli se oppija, joka keskustelee tuon chattipotin kanssa, chattipotti antaa sille vähän vinkkejä, ohjaa sitä eri suuntiin ja sinun vastausten perusteella sä saat erilaista sisältöä ja sitten siinä on erilaisia polkuja sille oppijalle, eli ei ole suora viiva A, B, C, D, vaan se voi hypätä A:sta F:ään välillä ja sitten palata B:hen ja mennä tavallaan sen oman osaamisen mukaisen polun. Ja tämä oli tosi onnistunut kokeilu. OEP lähetti tämän 150
saudi lukioikäiselle opiskelijalle, eli kaikkein se kriittisin asiakaskunta, ja sieltä saatiin todella hyvä palaute, ja he olivat käyneet tämän saman kurssin ihan fyysisissä tiloissa opettajan ohjaamana, ja osa oli ollut sitten PDF- ja PowerPointti digitaalista materiaaleista. He todella paljon pitivät tästä, koska tässä seurattiin Marian kasvutarinaa yrittäjäksi, ja kaikki nuo 360 kuvat ja 360 videot oli niistä Marian työskentelypaikassa, ja Maria tapasi siellä erilaisia konsultteja, ja siinä käytiin läpi, että kannattaakohan nyt vuokrata vielä tämmöinen pilvenpiirtäjä vai odottaa, että tulee vähän liikevaihtoa, ja mitä pitäisi ekana tehdä, tehdäänkö liikevaihto, suunnitellaanko, mistä saadaan liikevaihtoa, markkinointisuunnitelma. Kaikki tavallaan se oppija pystyi käymään läpi tuolla virtuaalisessa ympäristössä, ja tästä me opittiin paljon, ja nyt meillä on tulossa sitten tästä opittuja asioita meidän oikeaankin tuotteeseen. Tämä oli vaan pilotti ja demo, mikä me tehtiin OEP:n kanssa. Sitten se on hienoa, musta kun teknologia mahdollistaa paljon erilaisia asioita. Tässä esimerkiksi keittiö virtualisoitu. Kaikki ne keittiön toiminnot on tuotu sinne lähikuvia tekstiä. Mutta se, mitä teknologia mahdollistaa, mikä minusta on kivaa, niin on se saavutettavuus. Entäs jos käyttäjä ei ymmärräkään englannin kieltä? Ja meillä on suoraan tuossa, näkyy ehkä vähän huonosti, mutta on tuossa tagi ikkunan oikeassa reunassa, aina kun on tekstipohjaista sisältöä, niin toi Microsoftin lukuohjelman Immersive Readerin integraatio, eli sitä kun klikkaa, me voidaan kääntää usealle kymmenelle eri kielelle se sisältö, lukea se ääneen. Käännös ei välttämättä ole täydellistä, mutta meidän asiakkaat ja käyttäjät on paljon kokeillut tavalla, että okei, tehdään materiaalit suomeksi, annetaan se jollekin, joka ei ymmärrä suomea, pystyykö se oppimaan nämä asiat. Ne on visuaalisissa ympäristöissä, ne on niissä oikeissa kohdissa se asiasisältö, ja niin ne käyttää tätä automaattista käännöstyökalua siihen. Ja ne on saanut tosi hyviä tuloksia, että se perussanoma, vaikka siellä on käännösvirheitä, niin pystytään välittämään tämän automaattisen käännöstyökalun avulla. Ja siellä näkyykin vähän tuttu Pokeen kuvaa tuossa yläreunassa, mutta toinen tämä isompi teema on, että miten me mahdollistetaan se tiedon saanti mahdollisimman helpoksi. On se sitten, tehdään virtuaalisia kierroksia tai käydään perehdytyksiä turvallisuusasioita läpi, että käyttäjällä olisi mahdollisimman helppo tapaa päästä siihen tietoon käsiksi ja tehdä se oppiminen helpoksi. Tuossa näkyykin sitä Pokeen kampuksen kierrosta, ja tämä on ihan mahtava esimerkki. Tämä on visuaalisesti näyttävän näköinen, tässä päästään kiertämään koko toi kampus läpi, ja voisin kuvitella, että tämä on ihan huikea jo tutustu etukäteen. Itse kävin tuossa muutama kuukausi takaperin ennen kuin tuli nämä koronat ynnä muut, niin tutustumassa siellä vieraansa heidän tiloihin, niin mulla oli tosi helppo tavallaan käydä siellä, koska me olin jo tutustunut virtuaalisesti osaan näistä ympäristöistä, ja vaikka oltiin vain pienessä osassa koko kampusta, niin mulla oli jo virtuaalisesti tuttuja, mulla oli muistot näistä tiloista, ja me olin ollut siellä läsnä, vaikkakin vaan kierrellyt 360-kuvina nämä. Ja meidän editori on Juvan kuvissa on tullut esimerkki 360 kuvilta kierroksia ja 360 videona kierroksia, missä käytiin tämä koulun turvakävelyt läpi. Kaikki hätäpoistumistiet, miten toimitaan esimerkiksi tulipalon sattuessa. Ja sekin oli hyvä rehtori, että saatiin palautetta, että hän käy nämä asiat aina fyysisesti läpi, mutta todella vaikea päästä palaamaan niihin enää jälkeenpäin. Ja nyt käyttäjä pystyy käymään tämän kierroksen virtuaalisesti milloin tahansa läpi. Ja tämä on täysin heidän itse tekemä ja he kertovat, että tosi helppo oli tehdä sisältö. Ja heilläkin on monikielistä opiskelijoita. He tykkäsivät hyödyntää tätä Immersive Reader-integraatiota. Ja sitten vielä lisäksi, koska siellä pystyy vaihtamaan fonttia isommaksi, pienemmäksi, keskittyy yhteen riviin, niin nekin, joilla oli vaikeuksia lukea esimerkiksi pidempiä tekstejä, niin pystyvät tekemään siitä itsellensä sopivan, jotta he
pystyvät oppimaan ne asiat. Ja taas teknologia mahdollistaa saavutettavuuden erilaisille oppijoille. Kolmantena teemana tuottavuus. Työelämässä varsinkin, miten me saadaan tehostettu toimintoja. Ja heillä tietenkin se, että okei, säästetään rahaa, tehdään enemmän voittoa. Koulumaailmassa, miten me voidaan tehostaa tai edistää oppimista. Miten me tehdään oppimisesta nopeampaa ja helpompaa sen oppijan kannalta. Miten opettajat voi todella helposti tehdä sitä omaa sisältöä. Ja nyt tässä ympäri maailmaa varsinkin opettajat on nyt ruvennut tekemään etäopetusmateriaaleja. Heillä on omia PowerPointteja, he kuvaavat jonkun ruudunnauhoitusvideon ja sen jälkeen he vievät sen Thinglinkin, upottavat sinne sisältöä, jakavat sen oppijoille ja näin tekevät siitä heidän materiaalistaan tässä etäopetustilanteessa paljon helpommin omaksuttavaa. Mut muutama tuottavuusesimerkki. Meillä on paljon sote-puolelta asiakkaita ympäri maailmaa. Monilla voi olla niiden nettisivuillaan tämmöinen kartta, mistä pääsee sitten hyppää esimerkiksi 360 ympäristöihin, tutustua niihin sairaalan palveluihin, tiloihin. Tässä kuvassa ambulanssikuskeja koulutetaan. On kuvattu ambulanssi 360-kameralla sisältäpäin ja sen jälkeen tuotu kaikki se tarpeellinen tieto heille. Mitä missäkin kohdassa on, miten sitä käytetään. Päästään oppimaan nämä kaikki asiat ennen kuin tullaan tuohon fyysiseen tilaan, eli mennään tuonne ambulanssin sisälle. Aleksi, saisinko tähän väliin ottaa tuommoisen esimerkin tuolta terveydenhuoltoalalta? Meillähän nyt on niin tilanne, missä kohtuu tämmöinen paha virusjyllä, niin meille tuli niin kuin ajatus sitten, että me voitaisiin nyt käydä kuvaamassa sitten, kun vielä ei ole vielä tämmöistä niin kuin ihan niin kuin fataalia tilannetta sitten, niin käytös esimerkiksi näitä tiloja kuvaamassa. Ja sitten, kun esimerkiksi hoitajia sairastuu, niin voitaisiin sitten niin kuin viedä tai niin, sitten ne hoitajat sinne virtuaalisesti sinne tiloihin, niin eikös tässä nyt olisi sitten semmoinen tavallaan hyvin nopea niin kuin sovelluskohde, että sitä voidaan niin kuin käyttää vaikka puhelimella tai pöytäkoneella tai VR-laseilla? Ehdottomasti, ehdottomasti. Henkilökunta pääsee tutustumaan tiloihin, tulevat asiakkaat pääsee tutustumaan tiloihin ja tavallaan voi olla kaksi eri versiota, miten henkilökunta perehdytään, miten tulevat asiakkaat perehdytetään siihen. Tämä kun saadaan jakoa ajoissa, niin kaikki pystyy etänä oppimaan sen ja kun se fyysinen tila on virtualisoitu, niin kun he opiskelevat tuommoisen vaikka 360 mediasta rakennetun materiaalin, niin kun he menevät fyysisesti sitten sinne paikkaan, niin heillä on jo siitä pieni muistijälki. He kokevat sen, että okei, tämä tila on tuttu ja täällä tehtiin tällaisia tai tässä tulee toimia näin. Toi on Pekka ihan mahtavaa ja huomenna keskustellaan tästä lisää puhelimessa kyllä. Ehdottomasti. Ja tässä vain yksi esimerkki just tuohon, että tavallaan erilaisia tiloja sieltä sairaalasta henkilökunnalle virtuaalisoitu, kun he pääsevät opiskelemaan ja tutustumaan siellä oleviin asioihin. Tämäkin on minusta kiva esimerkki. Itä-Suomen yliopisto teki opettajankoulutuslaitokselle erilaisia 360-videoista koostuvia oppimiskokonaisuuksia opiskelijoille. He kuvasivat oikeita oppimistilanteita. Tässä on Kotsan tunti. He kuvasivat myös ihan alakoulun puolelta erilaisia tilanteita ja yläkoulun puolelta erilaisia tilanteita. Ideana oli se, että opiskelijat pääsee etukäteen tutustumaan siihen luokkatilanteeseen, havainnoimaan siellä tapahtuvia tilanteita. Sinne upotettiin kaikki sisältö, mitkä on sen tunnin oppimistavoitteet, mitä OPSin osa-alueita tässä on. Ja samaa havainnointia, mitä ne opiskelijat tekevät siellä luokkatilanteessa, he pystyvät tekemään etukäteen virtuaalisesti. Ja mikä parasta, kaikkiin näihin on helppo sitten opiskelijoiden itse muokata sisältöä. Tämä voisi olla tyhjä 360-video oppimistilanteesta, mihin se opiskelija sitten havainnoi ja lisää eri tilanteisia kohtiin omia havaintojaan. Sitä voidaan yhdessä tehdä pienissä ryhmissä ja sen jälkeen käydä se ohjaava opettajan kanssa läpi nämä. Ja sitten kun he menevät sinne
ensimmäiseen harjoitteluun ja luokkaan havainnoimaan sitä opetusta ja oppimista, niin he ovat jo tavallaan käyneet sen kerran läpi ja he pystyvät sitten keskittymään uusiin asioihin. Ja tämä on just siihen, että mitä kaikkea me voidaan oppia virtuaalisissa ympäristöissä ja tavallaan tuoda se kokemus jo sitten sinne oikeaan maailmaan, että kun mennään oikeassa maailmassa siihen tilaan tekemään niitä töitä, niin meillä on jo korkeamman tason tietämys ja osaaminen, mitä siellä vaaditaan. Tekee myös perehdytyksestä ja kaikesta helpompaa. Ja sitten vielä viimeisenä esimerkkinä, tämän halusin tuoda, vaikka tästä kerroin jo pikkusen etukäteen. Sami Edu, Savonlinnan ammatillinen, teki just erilaisia 360 oppimisympäristöjä suomen kielellä opiskelijoille, jotka ei puhunut suomea tai ei osannut vielä suomea kunnolla. Ja tällä ne kattavat tavallaan, että pystytäänkö se sisältö saamaan saavutettavaksi sellaiselle, jonka kielitaito ja ymmärrys on vielä vähän huonompi. Ja he sanovat, että ne perusasiat, kun ne oli upotettu tavallaan juuri siihen oikeaan kohtaan, tuossa esimerkiksi auton kohdalle, niin he pystyvät ymmärtämään sen asian pienistä kielikäännösvirheistä lukuun ottamatta. Ja mikä minusta on mahtavaa tavallaan, kun tehdään tuota sisältöä 360-ympäristöihin, niin kaikki se oppimisanalytiikka. Me nähdään jälkeenpäin, mihin se oppija on siellä kiinnittänyt huomiota, miten pitkään hän esimerkiksi tarkasteli jotain sisältöä, miten pitkään hän oli siinä esimerkiksi ympäristössä. Ja tähän meillä on tulevana ominaisuuksena, tulee tässä keväällä kysymystagit, eli sä pystyt upottamaan näihin kokonaisuuksiin sitten natiivisti erilaisia kysymyksiä, millä voidaan tsekata sitä oppimista tai ohjata heitä eteenpäin, niin me saadaan kaikki se kyselyiden tuottama analytiikka tavallaan linkitetty myös tähän, että mihin he kiinnittävät huomiota, millaiset oppimistulokset siinä sitten mahdollisesti tulee. Ja se isompana asiana, Pekkakin pyysit vähän tätä globaalia näkymää, siksi halusin ottaa ympäri maailmaa näitä meidän asiakasesimerkkejä. Mutta yksi iso asia, mitä tällä hetkellä me pohditaan Unescon, Unitarin, Microsoftin kanssa, on se, että miten me voidaan skaalata taitojen oppiminen vaikkapa miljoonille. Jos esimerkiksi Intiassa heillä on tarkoitus uudelleen kouluttaa vajaa 5 miljoonaa opettajaa, niin miten tällaiset virtuaaliset ympäristöt voivat siinä auttaa? Ja kun mietitään, toi luku on niin järjetön, että jos ne 5 miljoonaa menee tämmöisiin opetuskeskuksiin, niin on se äärimmäisen kallista ja tehotonta. Mutta mitä kaikkea he pystyvät oppimaan virtuaalisessa ympäristössä etukäteen, ennen kuin he menevät sitten näihin fyysisiin oppimistiloihin opiskelemaan loput asiat, mitkä on vaikeaa tai ei kannata opiskella virtuaalisesti. Ja katsotaan kelloa, 10 yli, ei mulla sen enempää asiaa ollut tässä. Onko sulla Pekka jotain lisättävää tai onko tässä mahdollisuus kysymyksille? Kysymyksille voisi olla nyt 5 minuuttia aikaa. Ottaako Toni siitä puheenvuorojen jakamisesta kopin? Jes, minä pistän tuota puheenvuoroja tulemaan. Sitä mukkaanko tulloa kysymyksiä, jos tulee viittauksia, mutta ei tällä hetkellä enää yhtä. Tämä oli yllättävän hauska kokemus virtuaalisesti. Vähän lasit alkaa painaa jo päätä, mutta kyllä tässä oli läsnäolo. Otetaanko Pekka ylävitoiset? Liikkuuko sinulla kädet, oletko siellä tietokoneella? Joo, valitettavasti on tietokoneella. Tulkaas vielä Jukka ja Tani, Toni ja ylipäätään pokelaiset tänne lavalle. Niin ajattelin silleen, että kun meillä nyt on tämä kahvitauko, niin kysäskääpä tämmöisiltä niinku tyypeiltä, että mitäs ihmettä. Täällä on muun muassa Petteri meidän IT-puolelta, Janne IT-puolen harjoittelijoita, Sara on tehnyt sen rantamaailman, Toni ja Jukka on näitä meidän teknovelhoja, niin ei muuta kuin klikkaa, että heitä Tani kavereiksi ja käytte sitten kyselemässä. Niin ne voi sitten jossain välissä käydä näyttää siistejä juttuja teille. Ja, aloitetaan pikkusen aikaisemmin tämä tauko tässä näin. Ja
seuraavana meillä onkin sitten Taanin ohjelmassa kello 13.30 Antti Syväinen Tampereen yliopistolta. Ja eiköhän laiteta kaikille mikit päälle ja kiitoksia. Kiitoksia. Joudun lähtemään tästä seuraavaan webinaariin, mutta oli tosi mukava käydä pyörähtämässä täällä. Kiitoksia, Oke ja Pekka. Kiitti, moi. Jep, näkemiin. Moi moi.